Näin pyörähti käyntiin Hard Talk. Kanssani on studiossa tänään Leif Nummela ja Tapani Suonto ja keskustelemme aiheesta Tulen sammuttajat. Me olemme näissä ohjelmissa ottaneet voimakkaasti kantaa äärikarismaattisiin ilmiöihin ja sen seurauksena sitten olemme saaneet monenlaisia arvonimiä, voisiko näin sanoa, ja eräs niistä on se, että me olemme tulen sammuttajia. Olemmeko me? Ei. Raitisoppi ja raamatullisuus ole vastakohtia. Ei se tee meistä tulen sammuttajia, että me pysytään Raamatun sanassa. One-Way Missionissa me ollaan tehty työtä kymmeniä vuosia ympäri maailmaa ja palaava sydämiset ihmiset on liikkeellä. Ja ei heidän ole tarvinnut tinkiä Raamatun opetuksesta, vaan päinvastoin. Raitis, raamatullisuus saa aikaan sen, että me ollaan pysyvästi palavia ja pysytään Kristuksessa. Eräs vanhimmistoveli sanoi näin, että parempi vaikka eksyä, voihan sieltä aina palata takaisin, kunhan säilyttää palavuutensa. Ei se näin ole. Ei, jos me suhtaudutaan tällä tavalla eksymykseen, niin kyllä me ei olla silloin eläinpaimenia. Ei moni tule sieltä koskaan takaisin. Että jos palava sydämisyys on toki tärkeätä, niin yhtä tärkeätä on se, että me pysytään raittiisti Kristuksessa. Johannes kirjoittaa, kuka ikinä menee edemmäksi eikä pysy Kristuksen opissa, hänellä ei ole Jumalaa. Näin vakava asia se on. Kyllä jo. Eksyksissä oleminen, niin lettosuolle kun eksyy, niin sinnehän voi vaikka hukkua. No, Leif. Tuli on, niin kuin suomalaiset tietää sananlaskunkin perusteella, se on hyvä palvelija, mutta se on huono herra. Ja jos ajatellaan tämmöistä palavuutta, hengen palavuutta, niin jos se irtoaa Raamatun opetuksesta, niin se irtoaa myös Jumalan johdatuksesta, Jumalan ohjauksesta. Pyhä henki, mitä ikinä hän tekeekään, niin se on aina sidoksissa Jumalan tahtoon ja Jumalan sanaan, jonka hän itse on inspiroinut. Ja tässä mielessä täytyy sanoa, että me emme missään nimessä sammuta mitään hengen tulta, kun me sidomme Jumalan sanan ja pyhän hengen työn yhteen, vaan me varjelemme sen, että se on ylipäätään Jumalasta, koska niin kuin Tapani lainasi tuosta kohtaa, joka menee edemmäs, hänelle ei ole Jumalaa, se on jotain muuta hengellisyyttä. Kyllä, ja vanhasta testamentista me muistamme sieltä vieras tuli ja oikea tuli. Ja myöskin sen seuraukset. No, sitten meitä myöskin väitetään, että me väheksymme pyhän hengen armolahjoja. Onko näin? Juuri se on meidän ajan ongelma, että puhutaan armolahjoista, mutta ne ei toimi. Me tarvitaan nimenomaan henkien erottamisen armolahjaa. Ja siksi, että näitä henkiä ei eroteta, niin eksytään ja maailma menee aivan sekaisin. Eräs englantilainen pastori lähti Yhdysvaltoihin tutustumaan tällaiseen amerikkalaisen profeettaliikkeeseen. Ja hän vietti jonkun aikaa sen liikkeen keskellä ja sitten otti yhteyttä tähän profeettaliikkeen johtajaan. Ja sanoi hänelle, että tiedättekö te, että se henki, joka täällä profetoi, ei ole pyhä henki. Ja hänelle vastattiin, että kyllä me tiedämme sen, mutta se on erittäin luotettava. Tämän jälkeen tämän profeettaliikkeen
profeetta on kuulemma käynyt profetoimassa ainakin 100 brittiläiselle pastorille. Ja tässä on nyt se meidän ongelmamme, että ei ne henget ole aina Jumalasta. Ja on aivan eri asia arvioida esimerkiksi profetoimista silloin, kun seurakunnassa profetoidaan, että mikä siinä on astian makua ja mikä niin kuin pyhästä hengestä. Se on aivan eri asia kuin se, että on kokonaan eri hengestä kysymys. Ja nyt me ollaan tultu kokonaan uuteen aikaan, jossa eri henget vaikuttavat ja ei enää eroteta sitä, mikä on pyhästä hengestä ja mikä ei. Ja se tekee tästä ajasta erittäin vaikean. Niin, ja sitten se myöskin, että halutaanko sitä tehdä siis, kun jos nämä profetiat on aina miellyttäviä, positiivisia, siis jos me otamme Raamatun kokonaisilmoituksen, niin profeettahan julisti nimenomaan Vanhassa testamentissa, näin sanoo Herra, ja hänellä oli sana Herralta, siis Jumalalta, siihen tilanteeseen. Paavalihan luettelee nämä hengen lahjat. Ja niihin me uskomme ja uskomme, että ne on olemassa ja ne on käytössä juuri niin kuin Uusi testamentti opettaa. Mutta ei sillä tavalla, että ne taas irrotetaan sieltä ja sanotaan, että on joku lahja, joka on jossain ihan toisessa käytössä ja merkityksessä kuin mitä Uusi testamentti sille antaa. Koska Uusi testamentti myös valottaa, että monta eksyttävää henkeä on olemassa ja lähtenyt liikkeelle ja ihan suoraan sanotaan, että varokaa, ettei teitä eksytetä. Ja meidän täytyy tämä Raamatun sana ottaa vakavasti ja tajuta, että me olemme siinä vaarassa, että me jotenkin irtoamme uskon ytimestä ja keskuksesta ja Kristuksesta. Pyhä henki ei aidosti sitä koskaan tee ja hänen antamansa aidot lahjat eivät koskaan meitä irrota. Ne aina sitoo meitä tiukemmin Kristukseen ja hänen tahtoonsa ja Jumalan sanaan. Mutta nämä muut henget ja muut painotukset, ne me hylkäämme. Niin siis mehän ollaan monta kertaa täällä mainittu, nimenomaan puhuttu Pyhän Hengen toiminnasta myöskin. Ja sehän on selkeästi siis Jeesuksen opetuksen mukaan ja apostolit siihen mukaan lukien, niin hyvin selkeästi siis mikä on Pyhän Hengen toiminta. Kirkastaa Kristusta. Armolahjat, mitä varten, hengenvirat, mitä varten, niin että siis seurakunta, joka on Kristuksen ruumis, rakentuu. Ja nyt, mutta katsotaan tähän väliin uudestaan eräs insertti, jossa profetian armolahja toimii. I have a question for the three apostles. Do you perceive the grace of God given to Todd Bentley as an evangelist to lead the Lakeland outpouring? I have a question for Todd Bentley. Do you recognize the apostolic authority of these three men in your life and ministry? And do you desire to establish an apostolic alignment with them and with Revival Alliance? With this affirmation, we will move to a formal commissioning equivalent to offering the right hand of fellowship as the three apostles did to Paul in Jerusalem. This commissioning represents a powerful spiritual transaction taking place in the invisible world. With this in mind, I take the apostolic authority that God has given me and I decree to Todd Bentley, your power will increase. Your authority will increase. Your favor will increase. Your influence will increase. Your revelation will increase. I also decree that a new supernatural strength will flow through this ministry. A new life force will penetrate this move of God. Government will be established to set things in their proper order. God will pour out a higher level of discernment to distinguish truth from error. New relationships will surface to open the gates for the future.
No jos nyt tätä profetiaa tässä sitten kritisoi tai arvostelee tai koettelee, niin onko se nyt sitten profetian halveksumista? Ei minusta, ei ensinnäkään nämä ihmiset, jotka tässä nyt profetoivat, niin ei he ole nuoria kristittyjä, jotka harjoittelee profetoimista, vaan he on ihmisiä, jotka sanoo itseään apostoleiksi. Ja tällaisella apostolisen auktoriteetilla, jotka on itse asiassa apostolisen liikkeen johtajia vielä, niin he profetoivat tällaista, joka kuitenkin menee sitten täysin metsään. On aivan mahdoton ajatus, että Paavali olisi esimerkiksi profetoinut jotain ja sitten Pietari olisi todennut, että meni täysin metsään. Että jos sä sanot itseäsi apostoliksi, niin kyllä sitten tekojen täytyy olla myöskin sen mukaisia. Ja tarkoitat nyt siis apostoli isolla aalla. Kyllä, alkuperäisiä apostoleja. Kyllä. Sellainen perustava laatu oleva asia Uudessa testamentissa Raamatussa on se, että Jumalan henki on totuuden henki. Ja vanhassa testamentissa Jumala varoitti siitä, että jos joku tulee ja hänen nimissään julistaa jotain, mutta se ei toteudu, niin siinä sanotaan selvästi, että Jumala itse sanoi, että se ei ollut hänen lähettämänsä, eikä se ollut hänestä, koska se meni pieleen, se oli väärä. Ja jälleen kerran Uusi testamentti kehottaa meitä, että koetelkaa henget. Meidän pitää koetella henget, profetiat, kaikki Jumalan sanalla. Tämä maailma ei ole tämmöinen hengellinen lintukoto, jossa kaikki on hyvin, vaan täällä on eksyttäviä opetuksia ja vaikutuksia, joista meidän pitää pysyä erossa. Ja ainoa tapa pysyä erossa on koetella ne aina joka kerta. Ja tässä täytyy myös olla sillä tavalla totuuden rakkautta, jota ilman Raamatun mukaan ei voi edes pelastua, jos ei rakasta totuutta, niin että me suostumme sanomaan, että tässä mentiin nyt pieleen. Ja ennen kaikkea myös omassa elämässä, jos osoittautuu, että me olemme harhassa, niin meidän pitää suostua ja sanoa, että mä tunnustan, että mä oon ollut harhassa, mä haluan palata Jumalan sanaan. Jos ei tätä asennetta ole, niin meidäthän voidaan viedä vaikka kuinka kauas tästä uskosta. Niin siis totuushan Uudessa testamentissa personoituu Kristukseen. Hän on niin kuin personoitunut, hän on totuus. Hän on tie, totuus ja elämä. Siinähän se on aika hyvässä paketissa, niin kuin Raamatun kokonaisilmoitus. No sitten on myöskin väitetty vahvasti, että me rajoitamme Pyhää Henkeä. Onko se yleensä mahdollista? Ei me rajoiteta Pyhää Henkeä, vaan me totellaan Pyhää Henkeä. Siitä tässä ennen kaikkea on kysymys. Ei kaikki, mikä kiiltää, ole kultaa. Ja uskon, että Jumala on kehottanut meitä varoittamaan ihmisiä. Jeesushan itse, kun hän oli maan päällä ja vaikutti, niin hän oli niin ehdoton totuuden suhteen, että jos se ei miellyttänyt, mitä hän sanoi, niin hän saattoi sanoa ihmisille, että haluatteko te mennä pois? Ja hän sanoi sen omille opetuslapsilleenkin, koska totuus on Raamatussa hyvin tärkeä ja puhtaus ja vilpitön mieli Jumalan edessä ja särkynyt asenne Jumalan sanan edessä, niin kuin sanotaan autoissa, jolla on aina on särjetty henki minun sanan edessä. Nämä on todella tärkeitä. Jos meihin istutetaan sellainen ylpeä asenne, että kaikki mitä minä sanon ja teen on aina oikein, enkä mä suostu oikaistavaksi. Ja mä en tiedä, kuka minua voi auttaa. Lainasit aikaisemmin tätä Jeesuksen sanaa, jossa hän sanoo, mitä Pyhä Henki tekee. Pyhä Henki kirkastaa minut. Siellä on samassa yhteydessä hän sanoo, että Pyhä Henki näyttää maailmalle todeksi synnin. No nyt tämä on semmoinen elementti, joka usein puuttuu tästä koko toiminnasta silloin, kun se on harhassa, että kukaan ei tule syntiseksi. Kukaan ei tule parannuksen paikalle. Kukaan ei tarvitse Jeesusta ihan tosissaan, koska hän on ainoa, joka voi antaa synnit anteeksi, vaan koko toiminta askartelee jonkun muun ympärillä kuin tämän, että Pyhä Henki saisi näyttää todeksi
synnin, ja Pyhä Henki on lahjomaton. Ei hän katso ihmisen asemaan, eikä myöskään hengelliseen asemaan, eikä tämmöisiin tehtäviin tai muihin. Hän näyttää jokaiselle meistä, missä on synti, ja hän ajaa meitä Kristuksen luokse. Kyllä. Ja siis tämä pyhän hengen työ todella, siis hän on Pyhä Henki. Ja tuota, niin kuin sanoit tässä, niin ohjaa Kristukseen meidät. Ja tämä parannuksen tekemisen puute ja parannussaarna, siis laki ja evankeliumi vieläkin yhdessä, niin sehän on Pyhän Hengen työtä. Ja tätähän vanveillä tehdään. Saarnataan synnistä, vielä syntisynniksi, niin kuin sanoin. Ja Pyhä Henki, me emme moralisoi, mutta saarnaamme synnin synniksi. Ja tässä mielessä niin emme rajoita henkeä, mutta sitten kun meillä ollaan niin kuin, me ollaan kriittisiä, ja nyt on väitetty, että tämä meidän kritiikki ja paroittaminen, niin että se aiheuttaa pelkoa. Kuinkas tämän kanssa on? Onko meidän pyrkimys saada ihmiset pelkäämään? Tämä koko probleema oikeastaan nousee siitä, että ei pelätä riittävästi. Että kun ei ole Jumalan pelkoa, niin hyvin kevyesti voidaan tuoda tähän maahan monenlaisia opettajia ja oppeja, vaikka ne ei ole raamatullisia. Ja se aiheuttaa sitä pelkoa, kun ihmiset, jotka kuulee tällaista, niin ei koe rauhaa ja lepoa, ne joutuu suureen hämmennykseen siitä. Ja sen takia pelkäävät, niin kuin Jeesus sanoi, että vierasta he eivät kuuntele, vaan pakenevat häntä, koska he eivät tunne vierasten ääntä. Ja tämä on se reaktio ihmisten sydämissä, jos he näkee jotain ja kuulee jotain sellaista, johon Pyhä Henki ei yhdy. Ja nyt terve karismaattisuus, mitä me halutaan edustaa. Meillä on nytkin menossa Armolahja-seminaari, ei me vastusteta karismaattisuutta. Mutta terve karismaattisuus saa aikaan luottamusta Pyhään Henkeen ja turvallisuutta. Eli aivan niin kuin, siis meidän tulee peljätä ja rakastaa Jumalaa, on katekismuksessa aina käskyjen selityksen alussa niin, että me emme tee sitä ja sitä siis. Eli mielenkiintoista, siis pelko on tarpeen. Raamattu sanoo siis peljätä Jumalaa oikealla tavalla. Tämä Jumalan pelko, jonka te mainitsette, sehän on Raamatussa hyvin positiivinen asia. Se on ihan Raamatun alusta loppuun asti, se on hyvin positiivinen asia. Sehän ei tarkoita sitä, että mä pelottaa nyt tällä lailla, vaan siis tarkoittaa sitä, että mä kunnioitan, mä ymmärrän, että Jumala on Pyhä Jumala ja mä oon syntinen ihminen ja mä tarvitsen sovittajaa Jeesusta. Ja se tarkoittaa sitä, että mulla on oikea asenne Jumalaan, hänen toimintansa. Meidän koko kulttuuri on menettänyt tämän Jumalan pelon, ja nyt syntyy sitten kristillisiä liikkeitä myöskin, josta puuttuu Jumalan pelko. Puhutaan hyvin, hyvin köykäisesti siitä, mitä Pyhä Henki tekee, ja Jumalasta ja demoneista ja muusta. Hyvin, hyvin köykäisesti puhutaan, ei ymmärretä näiden asioiden vakavuutta, vaikka Raamatussa tämä Jumalan pelko ulottuu niin pitkälle, että jopa siellä mainitaan, että kun enkeli Ruhtinas nuhtelee paholaista, niin hän sanoo vaan, että Jumala sinut tuomitkoon. Että hän ei uskalla, niin kuin, hänellä on niin kuin, se kunnioitus ulottuu kaikkiin näihin asioihin. Ja kun tämä katoaa, niin me ollaan kuin norsu posliinikaupassa, että me hajotetaan näitä asioita ympärillämme, ja lopulta myös ihmisten sielu ja sisin hajoaa. Ne joutuu hakeutumaan terapiaan ja apuun. Tätä on nähty paljon, koska me niin kuin kuvitellaan, että meillä on hallussa nämä tämmöiset hengelliset asiat, että meillä ei ole enää sitä tajua, että Jumala on pyhä, valtava kokonaisuus, jos saa vain sen lisätä, että Raamatussa, kun joku kohtaa Jumalaa, niin lukekaa, katsokaa, mitä siellä sanotaan. Useimmiten menee täysin jalat alta niin sanotusti, eli ihminen joutuu niin kuin todella pienelle paikalle. Hän tajuaa, että kuinka mä voin ylipäätään selvitä tästä. Ja asenne on niin kuin ihan toinen kuin näissä, kun
tullaan hyvin kevyesti sanota, että tuossa juttelin Jeesuksen kanssa ja Jumalan kanssa. Ja siis tässä on täysin vääristynyt asenne, joka mä pelkään näin, että se perustuu siihen, että oikeasti ei ole kohdattu ollenkaan Jumalaa, vaan on kohdattu vain oma mielikuvitus. The Savior is waiting to enter your heart. Why don't you let him come in? There's nothing in this world to keep you apart. What is your answer to him? On sanottu myöskin, että siis terve hengellisyys on timantin etsimistä, ei suinkaan puun kaatamista. No, olemmeko me sitten metsureita, puun kaatajia, kun emme hyväksy kaikkea? No on totta, että kristillisyydessä aina me ihmiset ollaan vajavaisia. Meidän sanoma voi olla vajavaista ja siinä mielessä meidän täytyy suodattaa aina tietysti se pois, mikä on ihmisestä. Mutta nyt on kysymys aivan muusta. Että ei ole kysymys todellakaan tällaisesta niin kuin terveen kristillisyyden piirissä terveestä niin kuin asioiden tutkimisesta, vaan ei meidän esimerkiksi New Ageista tule lähteä etsimään timantteja. Ja sitä tänä päivänä sanotaan, että sieltäkin löytyy paljon hyvää. Ja siis nämä New Agein ilmiöt ja sellaiset, jotka on niin kuin ihan eri hengestä, niin ne on tullut seurakunnan keskelle. Ja niitä väitetään, että ne on Jumalasta. Ja silloin ollaan sellaisella tiellä, että sieltä ei pidä etsiä mitään hyvää. Täysin samoilla linjoilla kuin Tapani. Jos ajattelee, että täytyy kysyä, että mistä on kysymys. Ajatellaanpa, Paavali sanoo näin, että jos joku, vaikka enkeli taivaasta, julistaa muuta evankeliumia kuin minkä me olemme teille julistaneet, hän olkoon kirottu. Siinä ei etitä minkäänlaista niin kuin hyvää siitä toisesta julistuksesta, vaan siinä torjutaan 100-prosenttisesti jopa tämmöisellä jumalallisella kirouksella se muu opetus, koska se vääristää itse evankeliumin, joka on pelastava sanoma Kristuksesta. Niin meidän täytyy tajuta, että mistä me nyt puhutaan. Että jos meillä on joku sivuasia, josta me ollaan keskustelemassa, silloin pätee juuri niin kuin Tapani sanoi tämä, että me voidaan olla avoimia, etsiä, pitää se, mikä hyvä on. Mutta sit kun tulee kysymykseen niin kuin evankeliumin totuus ja nämä pelastusasiat ja Jumalan pyhyys, taivaaseen pääseminen, se sanoma on yksi ainoa oikea sanoma. Se on evankeliumi Jeesuksesta ja sitä ei saa vääristää yhtään. Koska Uusi testamentti sanoo, että jos te pidätte siitä kiinni semmoisena kuin minä sen teille julistin, nyt te pelastutte. Siihen sisältyy se ajatus, että jos te ette pidä kiinni, niin sitten te ette voi pelastua. Kyllä. Eli heti kun puututaan Kristuksen persoonaan ja työhön, jos julistuksessa opetuksessa silloin pitää hälytyskellojen soida. Katsotaan tähän yksi insertti jälleen, joka on aikaisemminkin katsottu. Okay, I see food outside. Look at that. Look at that food. Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside. Go quickly. So we are blessed. We are blessed to have this man here. Clap. Clap it. Maybe some of you don't believe that this is fuel. If you can look at that fuel, it looks like apple juice. How is it eternally apple juice? But it's not. Mikasione.
So I'm turning it into a pineapple juice. Pineapple juice. The word is upon it. Oh. You want to drink pineapple juice? Okay. Wait. Is it nice? How does it taste like? It's sweet. Oh, man of God, you want to taste? Is it nice? I'm taking you to hell. I'm leading you to hell. See how hell looks like. Just see how hell looks like. And we've just come to the grave today to release to you an impartation of healing revival, of city building restoration, city taking anointing, master building apostolic anointing. And so we just rip it right out of the ground. We just suck it right off his dead bones in Jesus' name and loose it to you. A healing revival glory, master building apostolic anointing glory. No niin, veljet, löytyykö tuolta timantteja? No, tämä on hyvä esimerkki siitä, että ei kaikkialta pidä timantteja etsiä. Sieltä ei löydy kyllä mitään hyvää. Nyt tässä ollaan täysin eksyksissä. Ja on hyvä tietää, että siis pastori, joka juotti bensaa ihmisille, niin heidät pidätettiin tämän jälkeen, vangittiin viranomaisten toimesta. Et joskus viranomaisetkin ymmärtää näitä asioita paremmin kuin ne, jotka sanoo itseään kristityksi. Niin kuin Jeesus sanoi, että joskus tämä maailman lapset on viisaampia. Ja tämä on taas just esimerkki siitä, että on menty niin kauas jo kristillisestä uskosta, että meillä ei ole muuta mahdollisuutta kuin ainoastaan hylätä tämä ja rukoilla, että nämä ihmiset tulisi ulos tästä, pois tästä harhasta ja voisivat palata Kristuksen yhteyteen. Ei tämä ole joku pikku sivujuttu, joka on mennyt nyt pieleen, vaan koko käsitys uskosta ja elämästä Jeesuksen yhteydessä on vääristynyt ja sairastunut. Tämä on tietenkin äärimmäisen surullista ja on surullista, että niin monta meidän ajan kristittyä tulee vedetyksi johonkin, joka on ihan sairasta. Meidän täytyy paimenina vastuu on sanoa, että älä mene sinne ollenkaan, pysy kaukana tästä ja pysy siellä, missä Kristus on keskeinen, Jumalan sana on kaiken yläpuolella ja arvovaltana ja julistetaan terveesti uskoa ja elämää Raamatun pohjalta. Näistä esimerkkeistä täytyy sanoa, että mehän ollaan siis otettu nämä aivan äärimmäistä esimerkiksi siis siksi, että ihmiset niin kuin näkisi, mihin asti voidaan ajautua. Jos ei ole niin kuin Raamatulle uskollisia eikä koetella asioita, että voidaan mennä näinkin pimeyteen. Tämähän on harvinaista, mutta tätäkin on olemassa. Kyllä, siis juuri tarkoituksellisesti niin kuin haemme näitä ääriilmiöitä varoittaaksemme, että siis eihän tämä tapahdu yhden yön ylinukkumisella, vaan ei. Tietty polku sinne on johtanut, jos me tutkitaan näiden liikkeiden historiaa. Niin ei se vain tuosta tapahdu, vaan kun on lähdetty menemään harhaan ja ei ole uskottu, ja oltu uskollisia Jumalan sanalle, niin seuraus voi olla jopa tällainen, että syödään ruohoa ja juodaan bensaa ja selitetään se Pyhän Hengen aikaansaamaksi asiaksi. Mutta edelleen niin on sanottu näin, että koetteleminen on aina hyvän etsimistä, se on positiivista. Johannes kirjoittaa, että koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta, sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Silloin kun on kysymys vääristä hengistä, niin ei se ole enää
mitään hyvän etsimistä ja positiivista. Ne pitää silloin tuomita. Ja tänään todellakin siis opetetaan jopa Suomessakin näin, että New Ageistäkin löytyy paljon hyvää. Ja sitäkin pitää tutkia. Ja tämä on täyttää valhetta. Ilmestyskirjassa sanotaan, että se minulla on sinua vastaan, että sinä suvaitset tuota naista Iisebeliä, joka sanoo itseään profeetaksi. Et se tuomio on todella vakava meille paimenillekin, jos me suvaitaan sellaista, mikä ei ole totuudesta, vaan se tulee hyljätä. Kyllä. No, toisin kuin nykyään ajatellaan, niin suvaitsemattomuus on joskus hyve. Silloin kun ei suvaita sitä, mikä on pahaa, mikä on tuhoisaa, mikä on vaarallista, sitä ei pidä suvaita. Et jos joku ei suvainnut natsi-Saksaa ja Hitleriä, niin hän toimi oikein. Ja nyt siis viitaten äsken siihen, mitä sanoit, että ei yhden yön aikana tällaisia ääritapauksia synny, niin me haluaisimme sanoa, että jo ajoissa pitää puuttua näihin vääristymiin, ettei ne pääse kehittymään. Se on aivan sama asia, kun ihminen menee lääkärille, niin pitää mennä ajoissa, että päästään hoitamaan asia, saadaan kuntoon. Jos menet liian myöhään, niin sairaus on jo mennyt niin pitkälle, että ei ole mitään tehtävissä kenties. Niin tässä pitää kaikki semmoinen, joka ohjaa meitä pois vastoin Jumalan sanasta, jotenkin ei kristuskeskeisyyteen ja johonkin tämmöiseen epäterveeseen, niin siitä pitää ajoissa niin kuin korjata se liike, kun se on vielä korjattavissa ja pysyä siinä, mikä on tervettä. Se on Pyhän Hengen ja Kristuksen Jumalan tahto. Aivan, siis toi diagnostiikka, lääkäriesimerkki on hyvä, että siis kun mennään, niin muistan vain itse, kun MS-diagnoosia tehtiin, niin ne suljettiin pois. Ne tekijät, että löydettiin oikea tulos, niin aivan samalla tavalla tässä, kun me katselemme tällaisia ilmiöitä, me suljemme ne pois, jotka, niin kuin sanoitin, ohjaavat pois Kristuksesta. Ne täytyy hyljätä, jotta kristuskeskeisyys säilyy ja pysymme asian ytimessä. Ja sitten, että vielä kun jatkamme tässä, niin meitä vaan syytetään jatkuvasti siitä, että me tuomitsemme väärin perustein muun muassa menestysteologian. Ja jälleen vedotaan, että siellähän on paljon hyvääkin. Eli jos sitä hyvää löytyy, niin sitä ei saisi sitten arvostella. Siis kaikki se hyvä, mitä löytyy menestysteologiasta, siellä on toki hyvääkin, ei mikään ole 100-prosenttisesti väärää. Mutta kaikki se hyvä löytyy myöskin perinteistä ristinteologista. Sitä ei tarvitse etsiä vääristä opeista. Ja menestysteologian kaiken kaikkiaan tosi vaarallinen oppirakennelma. Ihmisten on hyvin vaikea hahmottaa, jos ei ole niinku todella kasvanut Kristuksessa ja tunne Raamattua. Ja silloinkin monen on vaikea hahmottaa sitä, missä menestysteologia menee harhaan. Hedelmistä sitten puu tunnetaan lopulta. Niin kuin Aril Erbertsen on sanonut, norjalainen tunnettu evankelista, joka on nyt edesmennyt, hän sanoi, että ennen ihmiset menivät seurakuntaan hakemaan apua, kun olivat särkyneet maailmassa. Nyt he menevät maailmaan hakemaan apua, kun ovat särkyneet seurakunnassa. Että tämä on äkkiä se hedelmä. Se oppirakennelma tuottaa monenlaisia vääristymiä, jotka jo saa aikaan paljon ahdistusta, jopa mielenterveysongelmia ihmisillä, ja siksi en suosittele esimerkiksi ihmisiä lukemaan Kenneth Hagenin kirjallisuutta, koska siinä kirjallisuudessa on vaikea hahmottaa, että missä ollaan mentynyt harhaan, mutta hedelmät on usein surullisia. Ja kyllä tässä tulee mieleen sitten myöskin David Wilkersonin sanoma näille menestysteologian julistajille, että se evankeliumi, mitä me julistamme täällä, niin se pitää voida mennä julistamaan sinne, missä kristittyjä vainotaan. Se pitää mennä voida julistaa pakolaisleireillä, maanalaisessa seurakunnassa tai vankiloissa, jos meidät vangitaan Kristuksen tähden. Niin Wilkerson haastoi voimakkaasti, menkää sinne naurattamaan ihmisiä. Menkää sinne juovuttamaan heidät hengellä. Mä oon justiin tullut Nigeriasta ja
voi hyvänen aika, kun mä katselen näitä ja vertaan sitä, mitä Nigerian vainotut viestivät, niin ero on todella kuin yöllä ja päivällä. Sillä pyhähengellä läsnäololla, mikä siellä on. Siellä ei naureta, mutta siellä yhdistetään aidosti sydämestä Jumalaa ja Kristusta. Jos taas liitetään tähän tämä pyhä henki, niin Raamatussa sanotaan, että pyhä henki on voiman, rakkauden ja raittiuden, tai voidaan kääntää myös terveen järjen tai terveen arvostelukyvyn henki. No siis yhtään näistä ei voi ottaa erillään. Jos sä alat puhumaan pyhästä hengestä, sen työstä vain voimana. Jos sä alat puhua rakkaudesta vain tämmöisenä rakkautena irrallaan Raamatussa, menet varmasti molemmissa tapauksissa harhaan. Sä tarvit voiman, rakkauden ja terveen arvostelukyvyn Raamatun valossa, terveen järjen hengen, että sä pysyt terveessä kristillisyydessä, terveessä uskossa, jossa on Jumalan väkevä ilo, Herrassa on teidän väkevyytenne, jossa niin kuin ihminen voi pelastua ja Jumala tekee voimallisia tekoja. Evankeliumi leviää maailman äärin asti. Meillä on jokaisella paikka. Tässä on, tämä on niin kuin hyvä. Jumala tekee hyvää ja nämä ääriilmiöt, jotka sairastuttaa ja vääristää ja myöskin tekevät uskosta naurettavan ei-uskovien silmissä tai pelottavan, niin ne me hylkäämme ainoastaan. Vielä sanoisin tähän, kun väitetään, että menestystyölläkössä on paljon hyvää, niin tämä on hyvä vertaus, tämä rotanmyrkky, että siinä on vain 1% myrkkyä ja loput on hyvää ruokaa, mutta en silti suosittele syömään sitä. Näin, no entäpä sitten, on sanottu, että ei eksyminen ole niin helppoa kuin me väitämme täällä. Ja että Jumala ei salli omiensa eksyä. Niin mitenkäs sitten tähän tällaiseen syytökseen suhtaudu? Raamattu kyllä sanoo, että ei hullutkaan tältä tieltä eksy. Mutta he eivät eksy silloin, jos he kunnioittavat Raamattua ja pysyvät kirjoituksissa. Jeesus kuitenkin varoitti itse, että katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Ja me ollaan nyt tultu uuteen aikaan, jossa täytyy ymmärtää, että tämä aika on erilainen. Raamatusta luovutaan jopa kristillisissäkin piireissä ja sen opetuksesta ja sen kanssa tehdään suuria kompromisseja. Silloin, jos sä luovut Raamatun auktoriteetista, niin eksymys ei ole pelkästään mahdollista, vaan se on todennäköistä. Koska ilman Raamattua ja Pyhän Hengen terveyttä ohjausta sä eksyt varmasti. Asia on juuri täsmälleen näin. Ja jos kristityn asenne muuttuu sellaiseksi, että häntä ei voida enää oikaista, että heti kun joku tulee sanomaan, että ootko Raamatun valossa nyt ajatellut tätä asiaa, niin hän torjuu sen arvostelun, että ei saa arvostella. Jos joku ilmiö näyttää niin kuin Raamatun vastaiselta ja hän siitä niin kuin uhdellaan tai arvostellaan, niin hän torjuu sen. Niin tämä on varmin tapa joutua eksyksiin. Jos saa ottaa hiukan naivin, mutta relevantin esimerkin, niin jos ajetaan pariskuntana tuolla, niin ei ole harvoin kuin mies sanoo, että mä tiedän kyllä, kuinka sinne mennään. Ja vaimo yrittää sanoa, että pitäisikö kuitenkin kysyä tai katsoa kartasta. Omassakin kokemuksessa näin. Ja jos se mies on ylpeällä kovalla asenteella, voidaan ajaa niin lopullisesti harha, että on pitkä matka takaisin vain sen miehen kova sydämisyyden takia. Ja tätä jos nyt vertaa tähän, niin se on ihan sama juttu tässä, että jos en mä ole avoin koko ajan, että mitä te veljet ajattelette tästä, että, ja sisaret, että onko mä nyt, ymmärränkö mä oikeasti, mulla on niin kuin jälleen kerran Raamattua lainatakseni, niin jos ei mulla ole niin kuin särjetty nöyrä henki Jumalan sanan edessä, niin aivan varmasti eksyn tässä tiellä, koska täytyy muistaa, että Raamattu opettaa myös, että sieluvihonen käy ympäriinsä kuin kiljuva leijona yrittäen niellä niin kuin kristityt ja saada heidät eksymään. Ja ei häntä voi vastustaa, eli pysy lujasti terveessä Jumalan sanan opetuksessa. Kyllä, eli me, siis summa summarum on tämä, että meidän tulee tuntea Jumalan sanan kokonaisilmoitus, ei heittää sieltä irrallisia jakeita irti asiayhteydestään
Ja muistaa nimenomaan, että Raamatun kokonaisilmoitus se tulee aina ohjaamaan meitä Kristukseen, joka on meidän pelastuksemme ydin. Ja tähän ohjaa myöskin Pyhä Henki. Pyhä Henki ei ohjaa ulos Raamatusta, vaan sisään Raamattuun. Ja näin kun Pyhä Henki toimii, niin silloin me olemme, niin kuin, se on yksi merkki. Ja samoin myöskin, eikö niin, että tapahtuipa mitä tapahtuu, jos asia on Pyhän Hengen aikaansaama, niin Jumalan rauha säilyy meidän sydämessämme, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Ja tässä mielessä niin nämä pelkoaspektit ja tällaiset ne poistuu, eli näin me olemme hyvin nopeasti menneet lävitse tässä nyt paljon asioita, joihin olisi tarpeellista ollut kenties porautua syvemminkin, mutta kiitos Leif ja kiitos Tapani. Tässä hieman raapaisemme sitä pintaa, mistä meitä syytettiin ja syytetään. Ja mielellämme otan vastaan tällaisia arvonimiä kuin tulen sammuttajat, joita emme kuitenkaan ole. Me haluamme sytyttää terveen vastapalon sitä eksyttävää ja tuhoavaa tulta vastaan, joka on tunkeutumassa Suomeen, koska se vastatulihan se on paras ja se on se Pyhässä Hengessä julistettu evankeliumi Kristuksesta, Jeesuksesta. Ja näin hyvät katsojat, niin tässä tämänkertainen Heart Talk. Pysy kanavalla. I've got a home in that rock. Don't you see? I've got a home in that rock. Don't you see? Well, it's between the earth and sky. When I heard my Savior cry, I've got a home in that rock.